Tällä ei ole siis niinku pisteitä ollenkaan. Tää on niinku vapaa, tää on irti niinku kaikesta semmosesta, että menet tästä tonne ja tässä ei tarvii määrittää sille minkäännäköistä positiota eikä paikkaa. Niin tää on hyvin eri kuin sitten taas toinen tapa työskennellä. Kun tää voi niinku jäädä hetkeksi myöskin niinku ihmettelee jonnekin, niin tää on tosi vapaa tää niinku flow, mitä se vetää tuolla. Tässä on tosi ihana lento. Valon Isadora Duncan, että se rikkois sen niinku kellon ja sen järjestelmän, mistä se on, niinku, että se tulisi ulos siitä järjestelmästä. Videolta voi litteroida. Eli speed 0434, strobe 00 ja pidänkin, en halua stroboa sinne. Seed on 0.333, amplitude 0.775, kontrasti 1. Liikkeen laatu, miten se kiihtyy ja hidastuu. Ja tästä mä niinku dikkaan tosi paljon.